päivämpänä suoraan Tampereelta 3 muskettisoturia. No niin, hyvät kilpailijat, ihan nopea briifi tähän alkuun. Teillä on tuomaristo siellä takana, jotka katsovat, että kaikki hoituu kunnolla. Eli nyt kuunnelkaa tarkasti sen verran. Aina kun lähdette yhdessä, yhtenä joukkueena, eiks niin? Lähdette ensimmäiselle kilpailutehtävälle, käännätte ohjeet ympäri, luette huolellisesti ohjeet, kannattaa muistaa tää huolellisuus. Katsotte, teette tehtävän, toimitte, tuomaristo katsoo, kaikki on ok. Pääsette eteenpäin, jos olette suorittaneet tehtävän tuomareiden mielestä hyvin. Ja siinähän on ensimmäisessä tehtävässä 4 minuuttia. Maksimiaika, jolloin he päästävät teidät eteenpäin, jos se tehtävä menee ajallisesti yli. Seuraava etappi täällä. Tulette vauhdilla, sekunnit ovat tärkeintä. Sama juttu, lappu ympäri, luette huolellisesti ohjeen. Tuomari katsoo hyväksytyn. Tässä on 3 minuuttia sitten tämä suoritusaika. Ja sitten tulette tänne viimeiselle tehtävälle. Taas luette ohjeet huolellisesti, suoritatte. 5 minuuttia on maksimi siinä viimeisessä. Ja siihen päättyy ajanotto, kun olette sanoneet, että olet valmis. Eli aina muistaa sanoa valmis. Hyvä! Elikkä... Kati, ennen kuin sä vielä päästät kilpailijan valttiin, niin mä myös yleisölle tiedoksi, tähän siis striimataan suoraan ulos tämä tapahtuma. Joten kaikille, jotka katsovat jossain tietokoneen äärellä tai missä taas tätä lähetystä, niin mitä enemmän me näytetään niille, että tällä on loistava tunnelma, sitä enemmän ne haluaisi olla itse paikan päällä. Eli ei paineita, tätä näytetään ympäri maailmaa, että siltä pohjalta. Eli muistakaa hyvillä. Joten hyvät kilpailijat, pitäkää hauskaa. Eiks niin? Tuomarit antaa merkin. Tuolla eiks ne ottaa, näyttäkää sitten hieno käsihomma. Käsi nousee, todella iso käsi nousee silloin kun homma on hallussa ja antaa luvan. Onko tuomaristo valmiina? Yleisö valmiina? Kilpailijat valmiina? Ei muuta kuin paikoillenne valmiin. He! Ja sieltä lähtee menemään koko porukka samalla rytinällä. Eihän siinä muuta kuin käytiin heti hommiin tässä. Hiljaisuus ja kaikki keskittyy ja katsovat ja todellakin lukevat huolellisesti. Tällä juuri, että kaikki selkeästi otti onneksi nuo ohjeet ja katsovat ne tuntee itseni, niin kyllä se ensiksi tekee, jos ne lukee ne ohjeet sen jälkeen, kun on mennyt väärin. Juuri näin. Hyvä meininki täällä on, hyvä meininki. Saa vähän siellä kannustella, jos yleisö siellä teidän joukkoita on täällä paikalla, niin hei, huuelkaa, kannustakaa heitä. Miltäs näyttää Ilari? Ainakin täällä on ollut selkeästi valmistava ja täällä on ja selkeä taktiikka sekä päämäärähakuisuus. Ja mä voin sanoa mulle ihan samaa täältä toiselta puolelta. Tässä ei oikeesti tiedä missä mennään, mutta aikamoista vauhtia näyttää kaikki Täällä menevän. itse asiassa Suomella koulu alkaa olla jo aika hyvällä mallilla. Ja täällä on kanssa, alkaa olla aika hyvällä mallilla. Samoin tuli Aisakin Joo. paikallis. Joo, ja 3 muskettisoturia. Ja itse asiassa Musta ottaa tuntua, että on vähän kaikki. Eikö se ole? Meinaa nyt kohta tulee sellainen vauhti päälle, meidän kannattaa olla valmiina, ettei me juosta jäädä alkuun. Ui, ekana. Ja siellä on ensimmäinen valmis. Oliko taitomestari? Alright, tästähän lähtee kuulkaas tulemaan ensimmäinen valmis joukkue, eli taitomestarit jatkaa seuraavaan. Ja toinen jo. 3 muskettisoturia lähti täältä olemaan seuraavaksi myöskin. Ja Ja katsotaan. täältä. Suomella koulu on myös valmis ensimmäisestä tehtävästä, eikö toista kohti? Ja Niin, täällä rupeaa tulee lisää porukkaa. Kauhea vauhti täällä on päällä. Nuhakokin täällä toimii. Eli tässä vaiheessa ei tiedetä yhtään mitä tapahtuu. Kaikki on vielä valmiina toimimaan. Ai. ja 3 muskettisoturia lähti sieltä menemään. Ja ihan tasoissa taitomestari tuli perässä sieltä.
teki pääsi viimeiseen tehtävään myös. Hienosti hoidellaan hommia tällaisen näinkin turvallisin käsin, minä mielelläni laittaisin itseni noihin kaikkiin baareihin. Nuhako 9B siellä myös mukana. Ja Eyes of the Tigers myös saapuvat juuri viimeiselle rastille. Nää menee ihan loistavaa. Jani ja Jutjas. Ja hanskat vielä siihen. Ja Team Evoluutio nyt vielä vauhdilla päässä. Saatte vielä kiinni edellistä. Yleisö kannustaa siellä, heillä on ihan oikeesti vielä kaikki. Hyvä Tampere! Tampere!